voi puhua semmoisesta täysin niin kuin tietoisesta saasteongelman siirrosta, mutta että kyllähän niin kuin koko ajan on käynyt niin, että saastuttava teollisuus yhä vahvemmin on niin kuin siirtynyt etelään, globaalin etelään ja kehitysmaihin ja Kiinaan esimerkiksi. Ja jos sitten vaikka lasketaan niin kuin, vaikka Euroopan niin kuin, päästöjä, niin vaikka voisi sitten vaikuttaa siltä, että Euroopassa joiltain osin olisi jonkinnäköistä niin kuin positiivistakin kehitystä tässä niin kuin päästöjen vähentämisessä, niin jos sitten ruvetaankin laskemaan sitä, että mikä oikeastaan on sen niin kuin eurooppalaisten kulutuksen edellyttämät päästöt, niin silloin näyttäisi siltä, että niin kuin ei olla päästy ehkä tai menty mitenkään niin kuin kovin positiiviseen suuntaan. Jos mä nyt muistan oikein, niin joidenkin laskelmien mukaan olisiko se nyt kolmannes ikään kuin eurooppalaisten kulutuksen edellyttämistä päästöistä niin kuin tapahtuu kehitysmaissa tällä hetkellä. Ja varmaan joissain maissa, Euroopan maissa se on paljon isompikin se luku. Esimerkiksi Iso-Britanniassa laskettu just niin, että vaikka niin kuin näyttäisi muuten, jos katsotaan niin kuin Iso-Britannian päästöjä, niin näyttäisi siltä, että päästöt on vähentynyt. Mutta sitten jos esimerkiksi lasketaan mukaan ne päästöt, mitä tulee esimerkiksi tuonnin mukana Kiinasta, niin silloin niin kuin päästöt on kasvanut. Isommin on kyse just siitä, että tavallaan nähdään, että teollisuusmaat on niin kuin ikään kuin kohtuuttomasti hyötynyt tämmöisestä niin kuin, kehitysmaiden luonnonvarojen käytöstä ja riistosta ja tavallaan niin kuin yksinkertaistetusti sanottuna, teollisuusmaat on ikään kuin kyennyt ulkoistamaan nämä niin kuin haitalliset tämän tietyn talouskasvun niin ympäristövaikutukset niin muualle eli niin kuin kehitysmaihin aika pitkälti. Aika kiinnostavaa tutkimusta mun mielestä ainakin tehdään just siinä, että katsotaan tällaisia niin kuin globaaleja materiaalin virtoja ja niin kuin seurataan sitä, että miten niin kuin tämmöinen niin kuin globaalimpi luonnonvarojen käyttö, että miten se rakentuu ja ketkä siitä oikeastaan niin kuin hyötyy ja ketkä kärsii ja niin edespäin. Se ilmasto-oikeudenmukaisuus liittyy oikeastaan just tähän, niin kuin, että mikä on niin kuin oikeudenmukainen taakanjako näissä ilmastotoimissa, erityisesti teollisuusmaiden ja kehitysmaiden niin kuin välillä. Ja tilannehan on kuitenkin se, että ne maat, joilla on oikeastaan ollut niin kuin vähiten osuutta tämän koko niin kuin ongelman aiheuttamisessa, niin on ne, jotka kärsii ilmastonmuutoksesta eniten ja joille niin kuin on kaikkein niin kuin haastavinta myös sitten sopeutua niihin ilmastonmuutoksen vaikutuksiin. Ja siinä mielessä niin kuin tähän ilmasto-oikeudenmukaisuuteen kuuluu ajatus siitä, että ikään kuin tämmöinen niin kuin moraalinen periaate, että rikkoja tai saastuttaja, niin sen kuuluisi maksaa. Ja että tässä tapauksessa niin kuin teollisuusmailla on historiallisestikin sitten vastuu näistä päästöistä ja toisaalta niin kuin tämänhetkisen tilanteen edellyttämistä toimista. Se, miten tätä ilmasto-oikeudenmukaisuusargumenttia osittain käytetään sitten näissä neuvotteluissa, niin sehän on aika pitkälti niin kuin nimenomaan kehitysmaiden puheenvuoroissa tämä niin kuin esiintyy vahvimmin. Niin siinä on tietenkin myös olemassa tällaista niin kuin opportunismia mukana. Mutta tietenkään niin kuin koko tätä periaatetta ei voi sitten taas niin kuin palauttaa tällaiseen niin kuin suht itsekäiden intressien ajamaan niin kuin, tapaan käyttää
käyttää tätä niin kuin ilmasto-oikeudenmukaisuusargumentointia. Mutta että esimerkiksi niin kuin, niin kuin Intian järjestöt ja liikkeet on niin kuin syyttänyt kyllä niin kuin omia neuvottelujaan esimerkiksi tällaisesta niin kuin köyhien taakse piiloutumisesta ja niin kuin yrittänyt nostaa esiin myös sen, että jo esimerkiksi Intian sisällä niin kuin pitäisi keskustella ilmasto-oikeudenmukaisuudesta ja siitä, että minkälaista taakanjakoa niin kuin Intian sisällä pitäisi olla ja niin kuin sitä, että kyllä niin kuin, esimerkiksi sielläkin niin pitäisi miettiä niin kuin vakavammin, niin kuin, että minkälaista kehitystä halutaan ja ketä se kehitys oikeastaan niin kuin hyödyttää ja ketkä siitä kärsii ja niin edespäin. Tässä ilmastokehikossakin puhutaan helposti niin kuin tällaisella dikotomialla, että teollisuusmaat ja kehitysmaat, mutta niin kuin jo tämä jaottelu tietysti mielessä on tietenkin on vähän niin kuin kyseenalainen, koska se asettaa jo tällaisen niin kuin eräänlaisen niin kuin asetelman, että ikään kuin kehitysmaiden ehdottomasti olisi seurattava samaa kehitystietä kuin mitä teollisuusmaat ovat kulkeneet. Ja sehän varmasti ei ole mikään niin kuin ensinnäkään kaikkein kestävin tie ja se on myös niin kuin se tie mitä monet niin kuin liikkeet niin kuin globaalisti etelässäkin niin haluaa ja yrittää kyseenalaistaa, että enemminkin niin kuin osa etelämaista niin voisi yrittää niin kuin nousta edelläkävijöksi ehkä jonkun vähän niin kuin vaihtoehtoisemmankin kehitystien luomiseksi.